Se tuli! Tässä tämä pikku veijari on. Oikuen muut pennut eivät oikein välittäneet tästä. No aivan niin, häntä siltä puuttuu. On pelkkä töpö vain. Minkä nimen se saa? Pekka. Tässä tulee elokuva Pekka Töpöhännästä. Kiltistä hännättömästä kissasta. Mutta uskaltaako olla kiltti, jos muut eivät ole kovin kilttejä? Mitä sinä oikein yrität? Pekka kaipaa ystävällistä apua. Hänke! Töpöhäntäkö? Töpöhäntäinen taituri! Tule niin, mennään katsomaan Uppsalaa. Tää kaupunkimme, omamme. Yhdessä täällä on. Täällä on me. Niin täällä kelpaakin. Kokea kaksilmiin. Tämän suuren maailman. Lähde mukaan Pekan seikkailuun, jossa hän kohtaa ilkeän monnin. Se on näin, sä usko heti vain. Ei mulle lausuta, niin siis lain. Pillin ja pullan. Ja Maija Maitoparran. Pekka Töpöhäntä. Elokuva kissoista. Tulossa elokuvateattereihin.